Tulin boksin kuvauksista suoraan. Mulla on upea TV-meikki. Ihan hyvä vaan. Kun näyttäisin muuten ihan sikaväsyneen, kun kello on aika paljon. Terveys kaikille katsojille, jotka videota siellä katseleepi just nyt. Hei! Tosi tuskanen. Taas olisi aika vastailla teidän laittamia kysymyksiä. Niitä on tullut taas ihan törkeen paljon. Te voitte ehdottomasti laittaa lisääkin kysymyksiä tulemaan hashtagillä Kysy Herbalta Twitterin puolella. Ja tänne tämän videon kommentteihin voi myös laittaa kysymyksiä. Mutta nyt pidemmittä puheitta mennään suoraan teidän laittamiin kysymyksiin. Mennäänpä niihin sitten. Täältähän löytyy kyssärit. Mikä on sun lempi Disney-leffa? Heti alkuun pamahti aika vaikea kysymys. Niitä on ihan sikana. Mä oon kattonut Disney-leffoja ihan sikana skidinää. Mä oon siis nähnyt kaiken. En nyt ihan kaikkea, mutta lähes kaiken. Mikä se olisi ylitse kaikkeen muiden? Herkules. Herkules on törkeä hyvä. Se on yksi mun lempparista ehdottomasti. Värikäs, upeat biisit, hyvää suomalaistakin ääninäyttelyä. Tykkäsin tosi paljon Herkuleksesta. Mut sit toisaalta mä oon taas tykännyt Mulanista tosi paljon ja kaikki Pocahontakset ja Leijona kuningas. Leijona kuningas oli hyvä ja en mä pysty mitenkään päättämään vaan yhtä oikeasti, näitä on niin paljon. Mut jos on aivan pakko, niin sanotaan, että Herkules. Seuraava kysymys. Onko sulla ollut leegoja? Ja jos oli, niin leikitkö paljon ja rakentelitko paljon? Kyllä, sinä joka on kiinnostunut jostain syystä, oliko mulla leegoja skidinä? Kyllä, mulla oli. Ja kyllä, mä rakentelin niillä aika paljon skidinä. Tosin mä en yleensä rakentanut sitä, mitä ohjeessa sanottiin, vaan mä rakensin jotain muuta. Mä muistan, että mä rakensin joskus leegosta semmosen telineen mun kaikille peleille. Siinä oli niinku slotit niille. Ja mä rakensin myös PlayStation 2 semmosen keissin tavallaan, laatikon, kotelon. Mä en edes muistanut, että mä oon tehnyt sellaistakin joskus. Mä haluan nää meikit pois. Nää tuntuu ikävälle. Seuraava kysymys. Mun pitää lopettaa tää oikeesti. Oi. Mikä oli pienenä sun lempi Pokemonisi? Nyt päästään taas sinne kultaiseen lapsuuteen. Oi että, mikähän olisi ollut mun lempi Pokemon? Skyter. Miten se laustaa? En mä muista. Mun lempi Pokemon oli ehdottomasti tämä tässä. Se on Skyter. Muistaakseni. Mut toisaalta mun toinen lempi Pokemon oli Gengar. Nämä kaksi olivat minun suosikkiani pienenä. Itse miten levotonta, ei ikin pitäisi tehdä pitkä päivän jälkeen video, että on ihan sikalevotonta. Onko YouTube sun työ? Mä voisin sanoa, että YouTube on mulle myös työ. Mä en nyt tällä videolla halua kertoa ihan kauheasti mun YouTube-historiasta, koska mä oon tehnyt oman videon aiheeseen liittyen. Mä laitan linkin tonne alas, voitte käydä tsekkaamassa sen. Mutta todella paljon tiivistettynä mä voin kertoa sen verran, että mä aloitin 9 vuotta sitten YouTube-videoiden tekemisen, eli vuonna 2007. Silloin mä aloitin YouTubettamisen sen takia, että mä olin tehnyt siistejä videoita, ainakin omasta mielestäni siistejä videoita ei ollut siistejä, voin sanoa. Ainakaan nykyään musta ei tunnu sille, mutta silloin oli maailman siisteimpiä. Mä laitoin YouTubeen sen takia, että mä pystyin jakamaan niitä mun kavereille ja näyttää niille, että kattokaa mitä mä oon oikein tehnyt. Ja kuten tiedätte, niin nyt vuonna 2016 tää mun kaveriporukka, joka näitä videoita katsoo, on pikkasen kasvanut. Anyways, mun pointti on se, että 2007 vuodesta eteenpäin tähän päivään asti mä oon tehnyt sellaisia videoita, kun mä oon itse halunnut ja halunnut kehittyä YouTubettamisessa. Sen takia mä oon YouTubettanut ylipäätään. Ja nyt viimeiset 1,5 vuotta mä oon pystynyt elättämään itteni, Katriina ja Sansan näillä videoilla, mitä mä tänne YouTubeen teen. Ja esimerkiksi tuolla meidän TV-ohjelmalla, mitä me tehdään Lakon kanssa tällä hetkellä. Mulle työssä ylipäätään tärkeää on se, että mä nautin siitä, mitä mä teen ja koen, että mä pystyn kehittymään siinä ja luomaan jotain. Mä tykkään nähdä mun kädenjäljen. Ja usein kun multa kysytään tästä YouTube-työnä jutusta ylipäätään, niin mä sanon, että mä oon unelma-ammatissa, mitä mä en ikinä osannut odottaa. Se, että mä pystyn tekemään tätä YouTubettamista työkseni, on teidän ansiota. Se, että te katsotte näitä videoita, on periaatteessa sen koko homman suola. Ja vaikka YouTubettaminen aina on easy ja tulee pitkiä editointiöitä ja kuvausöitä, niin kuin esimerkiksi nyt on käynnissä, kiva, niin mä silti nautin tästä YouTubettamisesta ihan älyttömästi. Mä oon myös tehnyt itselleni semmoisen lupauksen, että jos YouTubettaminen alkaa tuntua semmoiselle pakkopuolalle, mitä on pakko tehdä, niin mä lopetan sen tekemisen kokonaan. Tai sitten mä menen muihin töihin, toivottavasti media-alalle, koska se on se, mistä mä tykkään. Mut YouTubettamista mä jatkan niin pitkään, kun se on mulle vapaata, että mä saan tehdä sellaisia videoita, kun mä itse haluun, ja että mä pidän siitä. Se on tärkeintä mulle. Jos musta tuntuu, että mä haluan lopettaa YouTubettamisen eikä se tunnu sille, mitä mä haluan tehdä, niin sit mä lopetan sen yksinkertaisesti. Koska harrastuksesta tää on lähtenyt ja mä haluan pitää tää itselleni tosi mukavana, vaikka tää nyt olisikin mun leipätyö tällä hetkellä. Toivottavasti tää vastasi tähän kysymykseen. Seuraava kysymys keskittyy mun otsaryppyihin. Tykkäätkö vai vihaatko sun otsaryppyjä? Suluissa itelläkin on. En kiellä. Onhan ne aika näkyvät nuo otsaryppyt, ettei mikään ihme, että siitä sanotte. En mua nää häiritse. Siinä ne on. Nousee aina kun kulmat nousee. Jos on kiukkuneen, niin tuohonkin tulee tommonen.
Sitten kun on iloinen, niin Näin. hiekkadyyrit. Eli ei mua haittaa. No osa mua, en mä niille mitään voi. Siinähän oot. Mitäs jäätelömakua syöt mieluiten vaikka kuumana kesäpäivänä? Tai no, miksei vaikka keskellä talveakin? Mä itse asiassa vastasin tähän Lako ja mun kysymysvastausvideolla, mikä tuli tänne kanavalle vähän aikaa sitten. Ja silloin vastaus oli, että salmiakki sitruunajäätelö on ihan sika hyvää. Mutta kuumana kesäpäivänä mä sanoisin ehkä kumminkin jonkun mehupohjaisen, eli siis periaatteessa joku sorbetti. Tuli joku mango passion sorbetti, olisi ihan törkeen hyvä. Jos saisit itse valita jonkun supervoiman, niin mikä se olisi? Hyvin todennäköisesti valitsisin lentämisen. Lentämisen ihan vaan sen takia, että sehän on törkeen kätevä. Ei tarvi enää käyttää julkista liikennettä, ei tarvi hommaa autoa, ei tarvi oikeastaan mitään ajoneuvoa. Ja voi vaan liitää parvekkeelta suoraan sinne, minne haluaa mennä. Miettikää nyt kamaan. Tää Kysy Herpalta video oli tässä. Te voitte laittaa vielä kysymyksiä tulemaan tonne alas videon kommentteihin. Tai mahdollisesti Twitterissä hashtagillä Kysy Herpalta. Sieltä ne löytyy ehkä paremmin. Parhaat niistä pääsee mukaan näihin videoihin sitten myöhemmin, kun tällaisia lisää teen. Ei siinä, mä lähden nyt pesemään nämä TV-meikit pois ja menen nukkumaan. Me nähdään tulevissa videoissa joka puolella ihmiset! Ei,